Hyvä, kiitoksia paljon sekä Jenni että Heidi, ja nyt tosiaan seuraavaksi taas kysymyskohta heille molemmille, ja varmaan voi kysyä Liisaltakin vielä, jos on kysyttävää, tai kommentoitavaa, tai ideoiden jakoa. Tapio. Onko tämä päällä? On. Kuulosti tosi hienolta molemmat projektit kyllä, ja toivottavasti se oppisopimus juttukin jatkuisi todellakin ja laajenisi, koska se olisi tosi hyvä tapa niin kuin, monille. Mutta sitten naapuriäititoiminnasta olisin vielä kysynyt sen verran, että saako he jotakin korvausta, kun he ovat kuitenkin vapaaehtoisia, vai millä he motivoituu tähän. Ja sitten vielä toinen kysymys, että voisiko tämmöistä naapuri-isätoimintaa olla miehille? Kyllä voisi olla naapuri-isätoimintaa. Se olisi tosi, tosi hyvä, ja toivottavasti siihen joku järjestö lähtee sitä tekemään myös. Meillä on hankkeessa varattu tänä vuonna 7000 euroa siihen, että me voidaan maksaa 10 euroa per tunti sellaisille naapuriäideille, jotka haluaa lähteä vetämään ryhmiä tai auttamaan meitä, kun rekrytoidaan uusia koulutettavia naapuriäitejä. Mutta se on toki pieni summa. Eli kyllä se ajatus on nimenomaan se, että tätä tehdään vapaaehtoisesti. Ja totta kai siinä voi, kun rakentaa itselleen jonkun ryhmän ja pyörittää sitä, niin kyllähän se nyt voi CV:seen laittaa. Että onhan se nyt ihan semmoinen asia, mistä voi sitten kertoa muillekin. Ja kyllä me sitten vouchataan, että kyllä tämä henkilö on tosiaan tehnyt tätä. Kyllä siinä voi hyödyntää sitä ihan vaikkei virallista välttämättä aina pystyä työsuhdetta perustamaan. Niin. Mutta lähtökohtaisesti vapaaehtoisena. No sitten, niin hyvä Liisa, kiitos. Mulla olisi ollut kysymys oppisopimuksesta. Siis sehän on tosi hyvä. Ne ikään kuin jatkoprosentit on aivan äärimmäisen hyviä, että miten ihmiset siitä jatkaa. Mutta ainakin se kokemus, mikä mulla on, tämä on ehkä vähän vanhentunut jo, mutta oppisopimuksessa, että sinne on aika vaikea päästä. Et mua olisi kiinnostanut teidän kokemukset, että silloin kun mä olin ikään kuin tuolla koulutuspuolella, niin hirveän vaikea saada niitä oppisopimuspaikkoja, koska siinä on osittain siis, että sen työnantajan pitää maksaa sitä TESin mukaista palkkaa, ja sitten on se määräaikainen työsopimus, mikä on aika pitkä niin kuin siinä mielessä, että jos tosiaan ei niin kuin tunne sitä henkilöä ennestään, niin onko teillä niin kuin minkälaisia ratkaisuja te olette miettineet siihen, että ne nuoret tosiaan löytäisi niitä työpaikkoja, jotain apuja siihen, ja sitten toisaalta sen niin kuin työnantajan velvoitteet ja sitoutumisvaatimukset? Joo, hyvä kysymys. Tämä on juuri se, mihin me pureudutaan tänä vuonna. Eli tällä hetkellä meillä on tämän valmennusjakson haastatteluvaihe meneillään. Ja meidän opettajat haastattelee valmennusjaksolle haluavia ja pyrkiviä. Ja sitten me kerätään koko ajan tietoa ensi syksynä, kun meillä alkaa tämä jakso elokuussa, että minkälaisia kokemuksia tulee, minkälaisia haasteita ja onnistumisia ja miten me voidaan kehittää tätä niin kuin ohjauksen tukea jo siinä vaiheessa, kun puhutaan vasta oppisopimuksesta mahdollisesti mahdollisuutena. Mutta tässä alkuvuoden aikana mulla on kolmannelta sektorilta järjestötausta, niin me ollaan tehty meidän tiimin kanssa sillä tavalla, että me ollaan jalkauduttu järjestöihin. Eli me ollaan käyty Helsingissä kaikissa suurimmissa maahanmuuttajajärjestöissä paikan päällä pitämässä selkokielisiä ja englannilla tuettuja infoja ja kerätty myös samalla kokemuksia siitä, että mikä nähdään haastavana, mikä nähdään jo tässä vaiheessa toimivana, jotta me voitaisiin oikeasti niin kuin kehittää sellaisia toimivia ja realistisia ratkaisuja tähän kysymykseen. Koska se työpaikan löytäminen on totta kai, se ei ole niin kuin ihan itsestäänselvä juttu. Halo, kuulusteko? Kiitos esityksistä, mutta kun Anu antoi luvan esittää vielä kysymyksen Liisalle, ja mä myöhästyin tuossa edellisessä puheenvuorossa siirtymässä, niin kun näytit niitä suomalaisuuden kokemuksia ja Suomessa syntyneistä, kuinka moni kokee itsensä niin kuin eriytyneeksi, niin mahdollistiko se aineiston tarkastelu sitä niin kuin katsoitteko sitä koko aineistossa vai niin kuin mahdollisesti jotenkin alueilla, että onko siitä mahdollista katsoa, että onko suomalaisuuden kokemus erilaista eri alueilla? Joo, ei tainnut olla meillä siinä tuloksia alueittain,
varmaan sanoisin, että nuorten osalta ei ehkä enää riitäkään aineisto sitten mennä alueelle, mutta jos katsoo sitä koko ulkomaalaista taustasta väestöä, niin kyllä sen voisi toki tehdä. Tämä oikeastaan tuli siitä meidän kouluterveyskyselyn aineistotarkasteluista se näkemys, että kun me katsottiin just Etelä-Suomea versus sitten jotain muita alueita, niin jotenkin jos mennään sinne kiusaamiskokemukseen ja syrjinnän kokemukseen ja alueella, jossa on paljon maahanmuuttajia, niin se tavallaan raportoitu osuus, että miten he raportoivat kokeneensa kiusaamista tai syrjintää, oli pienempää alueilla, joilla on enemmän maahanmuuttajia, enemmän toimintaa. Mä mietin, että näkyykö tämän tyyppistä niin kuin siinä. Että tosi mielenkiintoinen idea, että vois tosiaan niin kuin katsoa, että mikä tavallaan se maahanmuuttajatiheys, että mikä merkitys sillä on. Joo, kiitoksia. Hyviä juttuja nyt myöskin iltapäivällä. Leifatänien kohderyhmästä toimijaksi kuulostaa hyvältä, kun toimin psykiatrina, niin työssäni yritän sitä myös. Mutta sitten mä mietin näitä sanoja aina, mä jään miettimään, että kun näemme kuvan tästä menestyneestä ruotsalaisesta maahanmuuttaja kuninkaallisesta perheestä, jossakin muussakin asiassa Ruotsi menestyy taas paremmin, oli sinne nuorten maahanmuuttajien työllistämisessä, että kun Suomessa on tämä yrittäjä-sana, yrittäjä, Ruotsissa on företagare, englanniksi entrepreneur, että onko tälläkin joku marginaalinen merkitys asioissa? Kiitos. Mielenkiintoinen näkökulma. Voihan sillä olla. Mä en osaa vastata, että onko näin. Joo, tuosta suomalaisuuden kokemuksesta tuli vielä sellainen ajatus, että ohjaamossa me kohdataan paljon nuoria, jotka on äidinkieleltään muuta kuin suomea puhuvia ja he on kuitenkin syntynyt Suomessa. Ja nyt tälläkin viikolla niin kohtasin pari nuorta, jotka opiskelee ammattikorkeakoulussa ja se tavallaan heidän kokemus siitä, että niin kun työllistymisen haasteissa pelkän niin kun nimen perusteella on hirveän suuri, että jotenkin he on sitä mieltä, että he syrjäytyy jo siinä työnhausta ja jotenkin se, että sitten kun minä ohjaajana siinä sitten mietin, että miten sen voisi niin kuin ohittaa jonkun CV:n tai työhakemuksen kohdalla, että miksi pitäisi pelkän niin kuin nimen perusteella kertoa, että mä oon kuitenkin syntynyt Suomessa, kun eihän me muutkaan kerta CV:ssä tai työhakemuksessa, että mä oon syntynyt Suomessa. Ja kuitenkin ihan sujuva suomen kieli ja ammattikorkeakouluopiskelija, mutta se nimi syrjäyttää jotenkin siinä, että ehkä tähän Liisan niin kuin tutkimukseen niin kuin liittyen, että jotenkin tätä kohtaa niin kuin päivittäin ja se on hirveän traagista. Mä olisin tuohon voinut kompata vielä yhden tutkimusreferenssin, vähän vanhempi, mutta mitä me tehtiin Helsingin yliopistolla aikaisemmin, niin siis tehtiin just tosiaan niin kuin tästä tilanteesta, että on, niin kuin, on suomalainen tutkinto ja niin kuin ihan täysin yhtä hyviä työnhakijoita, ja sitten ainoa, mitä me muutettiin näiden henkilöiden CV:ssä, oli nimi. Ja siinä oli suomalaistaustaisia ja venäläistaustaisia hakijoita, mitä me tehtiin tämmöisiä mallihakemuksia ja lähetettiin sitten työnantajille oikeisiin työpaikkoihin, niin se tulos oli tosiaan, että venäläistaustainen joutui 2 kertaa enemmän hakemaan työpaikkoja, jotta pääsisi yhtä moneen haastatteluun kuin suomalaistaustainen. Et on, niinku, siis on aika niinku kauhea tämä tilanne, ja sitten toisaalta kun me tiedetään, että venäläistaustaiset ei ole ehkä se kaikkein huonommassa asemassa oleva ryhmä nimenomaan syrjinnän osalta, niin on, siis onhan tämä tosi hankala tilanne näille nuorille ja muillekin. Hyvä. Otetaan viimeinen puheenvuoro vielä täältä. Kiitos teille kaikille. Niin kysymys olisi Nice Heartsin edustajalle, että mä uskoisin, että Vantaan kaupungilla ainakin, kun teidän toiminta jatkuisi, vaikka niin kun teidän sopimus Vantaan kaupungin kanssa niin kun loppuisi. Mutta mitäs jos tulevaisuudessa kunta ei enää rahoittaisi teidän toimintaa? Onko teillä plan B? Kuntaosuudet on tälläkin hetkellä tosi pieniä meidän rahoituksessa. Tämä meidän naapuriäiti-hanke on ESR-rahoitteinen, eli EU rahoittaa tätä, ja sitten meidän 2 muuta toimintaa, eli palveluohjaus vahvanainen ja sitten
tyttöjen tilaa, niin ne on sitten STEA-rahoitteisia, eli vanha raha-automaattiyhdistyksen. Eli kyllä se nyt jo tulee muilta kuin kunnilta. Et valitettavasti, vaikka tämähän on juuri sellaista toimintaa, mikä on niin kuin ennaltaehkäisevää, tulee jäämään kunnille myös sote-muutoksen jälkeen, ja nimenomaan matalan kynnyksen niin kuin paikkoja, jotka niin kuin, joita on karsittu monissa kunnissa tosi paljon. Ja toivotaan, että jostain pystytään aina raapimaan ne rahat kasaan ja pystytään jatkamaan. Hyvä. Kiitoksia paljon. Kiitos. Ja nyt siirrymme loppusanoihin.